Nyt saat kuulla sadun Nalle Puh ja Ihan syntymäpäivä. Voit itse seurata sitä kirjastasi. Sinun on aika kääntää lehteä, kun kuulet tämän äänen. Ja sitten aloitamme. Kun Nalle Puh eräänä päivänä seisoi vanhalla puusillalla, joka johti puolen hehtaari metsän läpi virtaavan joen poikki, häneltä putosi käpy veteen. Puh näki kävyn katoavan sillan alle ja ajelehtivan taas näkyviin sillan toiselta puolelta. Nyt minä pudotan kaksi käpyä. Saa nähdä, kumpi niistä tulee ensiksi näkyviin. Kuten Puh arvelikin, iso käpy ui ensimmäisenä ja pieni sen perässä. Sillä tavoin Puh keksi pelin, jota ruvettiin sanomaan Puh-palikaksi, vaikka hän ensin käyttikin käpyjä. Myöhemmin Puh ja Nasu, Kani ja Ruu pelasivat yhdessä Puh-palikkaa. Kani selitti säännöt. Aloitetaan! Se palikka, joka ensiksi ilmaantuu esiin sillan alta, voittaa. Paikoillanne, valmiinanne, hep! Puh odotti innoissaan, kenen palikka olisi johdossa. Nasu, sinun näkyy jo tuo harmaa tuolla. Pian Puh kuitenkin huomasi, ettei se ollutkaan palikka, se oli ihan häntä. Ja jos ihan häntä tulee, niin varmasti tulee myös ihan. Älkää minusta välittäkö. Ei kukaan koskaan välitä. Nyt oli keksittävä keino, miten saada ihaa pois vedestä. Puh ehdotti. Jos me kaikki heittelisimme kiviä tai muuta sellaista jokeen ihan toiselle puolelle, ne synnyttäisivät aaltoja ja aallot huuhtelisivat hänet toiselle rannalle. Ajatus oli loistava. Kiitos. Ole hyvä. Toiset innostuivat heti. Puh löysi sopivan kiven lohkareen ja kierti sen sillalle. Kani otti tavansa mukaan ohjat käsinsä. No niin, Puh. Kun minä sanon, nyt voit tipauttaa sen. Yksi, kaksi, nyt! Pahaksi onneksi kivi osui ihan vatsan pehmeimpään kohtaan ja ihan vajosi veden alle. Puh pudisteli päätään nähdessään ystävänsä katoavan näkyvistä. Voi voi, ehkä se ei ollutkaan niin hyvä ajatus. Samassa Nasu huomasi ihan kompuroivan rannalle. Katsokaa, tuolla hän on! Tietenkin he kaikki tahtoivat tietää, miten Iha oli joutunut jokeen. Iha tyhjensi vettä toisesta korvastaan ja selitti. Minä seisoin rannalla ajattelemassa, huolehtimassa omista asioistani, kun joku pomppi kovalla voimalla päin minua. Ennen kuin kukaan ehti arvailla, mitä se mahtoi tarkoittaa, hyvin pomppivainen tiikeri pomppi polkua alas ja tömäyti pahaa aavistamattoman Kanin nurin. Terve, Kani! Tiikeri! Pompitko sinä päin Ihaata? En pomppinut, ihan totta. Minulla oli yskä. Toisekseen tiikerit ovat parhaita pomppimisessa. Kani nyökkäsi tuiman näköisenä. Ahaa, sinä siis pompit, vai mitä Ihaa? Jälläkin ei sitten ole tippaakaan huumorintajua. Sen sanottuaan tiikeri kääntyi ja lähti pomppimaan pois polkua pitkin. Likomärkä Ihaa katseli tiikerin perään. Mitäpä varten tiikeri välittäisi? Ei kukaan välitä. Ystävien kummastellessa ihan omituista käytöstä, aasi löntysteli jokivartta pitkin takaisin synkälle niitylleen. Puh juoksi hänen peräänsä. Ihaa, mikä sinua vaivaa? Näytät niin surulliselta. Miksi minä olisin surullinen? Onhan syntymäpäiväni, vuoden iloisin päivä. Etkö näe lahjoja, kakkua, kynttilöitä ja vaaleanpunaista sokerikuorrutusta? Eihän siellä tietenkään mitään lahjoja ollut, tai kakkua, tai sokerikuorrutusta. Mutta älä sinä minusta huolehdi, Puh. Mene vain pitämään lystiä.
Puh oli kovin pahoillaan Ihan vuoksi, ja hän juoksi kotiin niin nopeasti kuin taisi kertomaan muille asiasta. Kun hän tuli talolleen, niin kukapa muu siellä olikaan kuin... Nasu! Terve, Puh! Yritin ylettyä kolkuttimeen. Anna minun auttaa. Puh tarttui kolkuttimeen ja kopautti oveen. Nasu, nyt minä tiedän, mikä Ihaa parkaa vaivaa. On hänen syntymäpäivänsä, eikä kukaan ole juhlinut häntä. Muistan, että Puh on karhu, jolla on hyvin pienet aivot. Kuka täällä nyt asuukin, niin kylläpä kestää ennen kuin hän tulee avaamaan. Mutta Puh, eikö tämä ole sinun talosi? Aha, niinpä se onkin. Puh avasi oven ja he astuivat sisään. Nasu, minä haluan antaa jonkinlaisen lahjan Ihaa-raukalle. Puh meni suoraan kaapilleen ja otti hyllyltä hunajapurnukan. Tämä kelpaa mainiosti. Mitä sinä aiot antaa hänelle, Nasu? Ehkäpä minä voisin antaa Ihaalle ilmapallon. Minulla on sellainen kotona. Nasu lähti tepastelemaan talonsa suuntaan ja Puh lähti hunajapurnukoineen päinvastaiseen suuntaan. Puh ehti kulkea vain pienen matkan, kun syvältä hänen vatsastaan kuului heikko ääni. Kuulahan, Puh. On aika saada hiukkasen jotakin. Niinpä Puh otti vähän syötävää. Ja sitten hän otti vähän lisää. Ja vieläkin vähän lisää, kunnes hunajapurkki oli typötyhjä. Voihan veikkoset. Tästä purnukasta näyttää puuttuvan jotain. Kenties pöllö voi auttaa. Pöllön kotona Puh selitti kaiken Ihan syntymäpäivästä. Pöllö nyökytteli viisaan näköisenä. Mitä sinä annat hänelle, Puh? Minä annan hänelle tämän hyödyllisen purnukan, jossa voi pitää kaikenlaista. Voisitkohan sinä kirjoittaa siihen jotain? Minun tavaamiseni on hieman epävarmaa. Ja Pöllö kirjoitti: hauskaa syntymäpäivää! Toivottaa Puh! Puh kiitti Pöllöä ja jatkoi iloisena matkaa. Pöllö lensi kertomaan Risto Reippaalle Ihan syntymäpäivästä. Kun Pöllö lensi ohi, Nasu vilkutti hänelle pidelle lujasti kiinni kirkkaan punaisesta ilmapallosta, jota hän oli viemässä Ihaalle. Hei Pöllö, olen menossa Ihaan! Hän juoksi suoraan päin puuta. Nasu ja ilmapallo poukkoilivat ylös ja alas, kunnes pallo pamahti rikki. Voi kurjuus! Mitä minä nyt teen? No jospa Ihaa ei niin kovin välitä ilmapalloista. Nasu nosti pallon riekaleet maasta ja jatkoi matkaansa. Nasu tapasi Ihaan istumasta puun alla. Hyvää iltapäivää, Ihaa. Hyvää iltapäivää, Nasu. Jos se nyt on hyvä iltapäivä, jota minä epäilen. Nasu ojensi Ihaalle poksahtaneen ilmapallon. Olen pahoillani, mutta kun juoksin tuomaan palloa, kaaduin. Ihaa katsoi lahjaansa ja hymyili. Syntymäpäivä ilmapalloko, minulleko ja punainen, lempivärini. Samassa saapui Puh. Toin sinulle pikku lahjan, Ihaa. Se on hyödyllinen purnuka, johon voi panna kaikenlaista. Kuten ilmapallon. Ihaa nappasi ilmapallon suuhunsa, pudotti sen purkkiin ja otti sen taas ulos. Puh oli hyvin tyytyväinen itseensä. Kiva, että tulin ajatelleeksi antaa sinulle hyödyllisen purnukan, johon voi panna kaikenlaista. Nasu virristi ihastuneena. Ja kiva, että tulin ajatelleeksi antaa sinulle jotain, jonka voit panna hyödylliseen purnukkaan. Myöhemmin päivällä Risto Reipas kutsui kaikki viettämään Ihaan syntymäpäivää. Ja hän tarjosi kakkua, jossa oli vaaleanpunainen sokerikuorrutus. Ihaa toivoi ja puhalsi kerralla kaikki kynttilät sammuksiin. Sitten Risto paloitteli kakun ja pani sen kiertämään niin, että jokainen sai siitä osansa. Juuri silloin kuului äänekäs: hellurei!
Kani tiesi, että se voi tarkoittaa vain yhtä asiaa. Oi ei! Ja totta tosiaan, tiikeri pomppi paikalle ja kellautti kanin kumoon. Ristoreipas hihitti. Terve, tiikeri. Meillä on juhlat. Juhlat? Voi veljet, tiikerit rakastavat juhlia ja kakkua. Kani mulkoili tiikeriä. Etkäs kehtaatkin näyttäytyä täällä vielä sen jälkeen, mitä teet ihalle. Sinun on parasta häipyä. Mutta ristoreippaalla oli parempi tuuma. Minun mielestäni me kaikki voisimme pelata puhpalikkaa. Ystävykset kerääntyivät vanhalle puusillalle ja pelasivat tyytyväisinä peliä hyvän aikaa. Iha, joka ei ollut ennen pelannut sitä, voitti useammin kuin kukaan muu. Mutta tiikeriressu ei voittanut kertaakaan. Grrr. Tiikerit eivät tykkää puhpalikasta. Päivä alkoi jo hiipua iltaan ja Kani päätti, että heidän kaikkien oli aika lähteä kotiin. Pöllö oli samaa mieltä. Se on oikein. Onneksi olkoon, ihaa. Oli hauskat juhlat. Kun tiikeri laahusti murheissaan kotiin, ihaa tavoitti hänet. Tiikeri, kertoisin sinulle mielelläni, miksi voitin niin monta kertaa. Kertoisitko? Se on ihan helppoa. On vain pudotettava palikansa tavallaan kuin nytkähyttämällä. Tiikeri nauroi ja pomppi ihaan perään. Katsos mokomaa, en huomannutkaan nytkähyttää. Siinä se vika olikin. Rinteen toisella puolella, minne kukaan ei voinut nähdä, tiikeri pomppi päin ihaata, koska tiikerit ovat parhaita pomppimisessa. Eikä ihaa näyttänyt panevan tippaakaan pahakseen. Hän vain muisteli ihanaa syntymäpäivää. Pienoinen olen vain pilvi, latvassa puunne mä leijailen. Pienoinen vain musta pilvi, hunajapuutanne ihailen. Tunnette kai pienen nallen, hunajaa tahtoo hän syödä vain. Täällä näin lentelen ja ihmettelen, minnehän nyt leijailen. En ole hunajan alle, hunajapilvi mä olen vain.
heikko on puh hunajalle, kun sitä kerran hän syödä sai. Kaikkihan sen varmaan tietää, pilvet ei syö koskaan hunajaa. Nehän vain leijailee, myös tarkkailee, mistä hän hunajaa saa. Voi veljet! Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.